niin se sanoi, että niinku, osta meillekin nämä juomat, niin nähdään tuolla meidän pöydässä. Mut sit ne ei ollut siellä ja sit mä näin ne tanssia jotenkin toista äijän kanssa. Sitten se vaan sanoi sillä, että osta sittenkin 2 juomaa, koska se haluaa vetää kunnon kännit. Ja sit se äijä tuli yhtäkkiä siihen ja sit se kippisti munkaan. Oli sillä, joo, pidä hauskaa ilta bro. Ja sitten vaan lähti tanssiin. Terve! Tänään me katsotaan Emma Gaala kokonaan. Miten sä valmistaudut tähän iltaan? Okei, Broidi. Tänään me ennustetaan Emma Gaala voittajat tälle vuodelle. Mut me ei käydä joka ikistä kategoriaa läpi, koska me ei kuunnella joka ikistä kategoriaa. Niin. Aika vittuka meille. Eli sori, jos sun lemppari jää välistä. Eli ensimmäinen kategoria, mikä käydään läpi, on vuoden pop. Ja ehdokkaat ovat Ani, Karrikoira, Kuumaa, Mirella, Olga ja Sanni. Omat suosikit näistä mun mielestä oli Karrikoira, Ani ja periaatteessa Olga, mutta Olgalle ei ollut mun mielestä tarpeeksi tuotantoa tähän, että vois voittaa tämän palkinnon. Mitkä oli sun suosikit? Karrikoira, Olga ja kyllä mun on pakko sanoa Mirella. Mut siis Karrikoira, OG. Ja se on pakko palkita mun mielestä. Jep. Se on mun veikkaus tähän voittoon, koska äijä ei ole tiputtanut 50 vuoteen yhtään mitään. Niin mä veikkaan, että voittaa Mirella. Se voi hyvinkin olla. Aika varmasti Mirella. Vahva toka Kuumaa. Kuuma on kyllä kerännyt pystejä aikaisempinakin vuosina. Mä sanon. Kerro niille. Karrikoira on mun lemppari ja Karrikoira tulee myös voittaa tämän. Yllätys voittaa, ehkä vähän yllätys. Joo, Anille kyllä semmonen pikku shoutoutti. Silloin oli aika yllättävä, ei ollut silleen hirveän tuttu. Yllätti positiivisesti kyllä. Vahva 2. tai 3. tossa. Vuoden popi voittaa Karrikoira. Se on mun viimeinen sana tästä. Mirella. Alright. Varma tieto. Seuraavana mielenkiintoinen vuoden alternative. Sanoinko mä oikein? Vuoden alt. Vuoden alternative. Mitä se on suomeksi? Vaihtoehtoinen. Vuoden vaihtoehtoinen. Ja ehdokkaat ovat Aaro 630, Antti Autio, Emma ja Matilda, Melo, Pariisin kevät ja Pehmo Aino. tässä on monta suuntaa mihin mennä. Jep. Emma ja Matilda on ainut tästä listasta, joka on vähän sellainen ehkä tuntemattomampi mulle. Et ne on tullut TikTokissa vastaan ja mä oon kuunnellut pari biisiä niiltä. Se ei ole sellainen sytyttänyt sellaista omaa, laittaisin listalle tai muuta. Mäkin kuuntelin parit, mutta aika semmoista simppeliä, herkkää, mikä itse asiassa toimii aika usein. Jep. Mutta oli vähän tuntematon itsellekin, mutta Pitää ehkä jäädä seuraamaan vielä. Sitten Antti Autio, kova. erittäin kova. Pariisin kevät. Pariisin kevät, Täytyy sanoa, että pitäisi varmaan tietää tästä vähän enemmän, mutta ei kyllä. Miten sä valmistauduit tähän iltaan? En mitenkään. Et sä tiedä Pariisin kevättä? Tiedän, mutta en ole kuunnellut ihan hirveästi kyllä. Että Kesäyö. Juu. Kesäyö. Mut sano joku toinen biisi. Kevät. Pariis, kesäyö, syksy, päivä. Niin, nimenomaan. Mä kyllä kuuntelin sen niiden uusimman levyn, mutta ei se kyllä oikein jäänyt mieleen. Mä luotan äijän sanaan. En muistanut yhtäkään biisiä nyt. Seuraavaksi Pehmo Aino. Bängää. Menee diipiksi. Kaunis ääni. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Kauniit sanotukset. Ja mä luulen, että Pehmo Ainolla on se, mitä mä itse arvostan, että hän varmaan säveltää suurimman osan omasta tuotannostaan.
Et ei ole ihan semmoista settiä, että tässä on sulle 10 biisiä, äänitä nää ja valitaan se hitti sieltä. Se huomaa kyllä, kun käy läpi näitä. Niin. Henkilökohtaisesti. Ja tykkäsin kyllä. Semmoista just niinku äijän ilta musiikkia. Kyllä siis äijien saunailta just aika lailla. Makkaraa, saunaa ja bensaa. 2 litraa ohoset. Ja Pehmo ainoa. Pehmoino. Ja sit sieltä puoliso myös Melo. Noidan kehä. Noidan kehä. Siis Melon olisi pitänyt saada Glitter-vuonna Emma. Ennemmin kuin tänä vuonna mun mielestä. Mut me ei anneta säälipalkintoja täällä varmaan. Niin. Se ei ole Melon vuosi ehkä Emma Gaala. Ei välttämättä, mutta Emma Gaalassa. Mä en usko, että se tätä voittaa. riippuu tietysti millä perusteella tämä valitaan. Mutta säästit parhaan viimeiseksi. Aaro 630, 630, Aaro, Jyväskylä. Aivan järjetön. Vampyyri. Aivan järjetön kaveri ja tulee voittaa tän. On mun suosikki ja myös tulee voittaa tän. Voittan tän. Siis, jos mietitään viime vuotta, niin viime vuoden skaalalla Aaro kans mun suosikki näistä. Mutta mä veikkaan, että Antti Autio voittaa. Voi hyvinkin olla. Onks toi, mitä mieltä tosta julkaisuajasta, koska Pehmo Aino julkaisi niinku viikolla 1 sen, Aivan. että mä olin jo vähän itse unohtanut jopa tän. Mut sitten Aaro esimerkiksi julkaisi joskus, oliko se syksyllä? Syksyllä. Joo, koska mehän oltiin siellä, Levyjulkkareilla. niin, ja oli muuten aivan älytön veto sielläkin. Jep. Niin mun mielestä sillä on vähän kans merkitystä. En mä tiedä, onko sillä merkitystä. Niin ei varmaan siis siellä valinnoissa ei ole, Niin. tai äänestyksessä, mutta Se on itselle niinku silleen, että omassa, siinä tulee recency bias. niin tulee, jep. Seuraava kategoria on vuoden tulokas ja siellä meillä on tarjolla AKL aka Average Kid Luke, Hugo, Jaakko Kulta, Mirella, Olga ja Sara Siipola. Okay. Sara Siipolasta heti en oo hirveästi kuunnellut. Miten sä valmistauduit? Tosi hyvä laulaa, mutta se ääni ei itellä jotenkin iske. Se on semmonen, että ei ole tullut sen takia kuunneltua. Mutta sitten plussa, mitä on nähnyt niin kuin live-esiintymisistä, niin selkeästi sopii tonne niin kuin valokeilaan. Tää tosi hyvin live-vedot, mitä on nähnyt. En ole ihan älyttömästi kattonut, mutta jossain somessa, jos on tullut vastaan, niin sopii kyllä sinne. Mutta se ääni ei jotenkin, miten sitä voisi kuvailla? En tiedä. Okei. Semmonen... Oot sä kuunnellut hirveästi? Sitten Olga. Parilla biisillä ei mun mielestä. Se ei riitä ehkä ihan. Mut sit taas toisaalta, Mut Miten jumalauta niissä mikä on- bangeri. ja minkä halon se teki parilla biisillä. Niin totta joo. Niin sinänsä- Niin kuin meneekö sitten, että laatu korvaa määrä ja tälleen. Niin. Mutta ei itellä kyllä ei mene voittajaksi tässä Voisi ehkä, siis jonain vuonna voisi jopa voittaa, mutta nyt on vuoden ehkä... tulokkaan. Niin. Siis jos Ai olisi niin, toinen tarkoitat vuosi. sä, että niinku, jos Joo, olisi ei vasta- seuraavan vuonna uudelleen Niin mä yhdistää. mietin. Mirella. Mirella. Siis ihan hyvin voisi voittaa tämän. Voisi voittaa joo. Mutta mä en usko, että se voittaa tätä. En mäkään jostain syystä. Tää on mulla tosi 50-50. Mitä sä katot, jos sä valitset sen voittaa, koska mä katon niinku... Mut sit jos miettii sitä ihan vaan niinku musiikkia, niin on se helvetin hyvä. Mut mun mielestä tossa kategoriassa on yksi, joka on parempi. Rehellisesti. Broidi, rehellisesti. Siinä on toinen, joka on julkaissut mun mielestä parempaa musiikkia. Ja mä uskon, että se on 50-50 tässä, Jep. että kumpi niistä voittaa. Jep. Seuraavana olisi Jaakko Kulta. Ja mun mielestä tää vuosi tulee olemaan se niinku Jaakon vuosi, mutta toki viime vuosi oli kans iso, mutta tää tulee olemaan semmonen vähän ehkä enemmän räjähdysmäinen. Varsinkin kun toi yksi, mikä se biisin nimi oli? Se kuulosti semmoiselta kesäyö kello 2 mökillä kavereiden kanssa laskuhumalassa. Tupakkaa ja rakkautta. Just se. Jep. Aivan sairas kappale. Tässä ei varmaan, en usko, että kyllä tätä voittaa, mutta lupaavalta näyttää ensi vuodelle. Siis tälle vuodelle. Ja en suuttuisi, jos voittaisi. Seuraavana Hugo. Ei ole ihan hirveän tuttuu. Taulut
Taului. Taulut on ainut, minkä mä Taulut. muistan. Joo, nyt on kyllä mennyt ohi tää Hugo. Meillä on Vikana. jäljellä, kenet mä oletan, että voittaa tämän. Sulla on varmaan sama Luke voittaa tän ja sitten Mirella olisi niinku se lähellä oleva kakkonen tässä. Joo. Mut miksi? Eli Average Kid Luke voittaa ja Mirella tokana. Mm. Mun mielestä Average Kid Lukella on ollut isompi impakti musiikkiin viime vuonna kuin Mirellalla. Yhtään vähättelemättä Mirellan impaktia myöskään. AKL:llä siis kaikki mitä se julkaisi oli sillä joka paikassa koko ajan. Jep. Teki HSR-mainoksen, siitä tuli hitti. Totta. Se oli oikeesti, se oli bangeri biisi. Niin. Melkein tismiin ottaa bussi joka päivä. Siis Average Kid Lukella on kaikki mitä Miralta löytyy. Isot hitit. Livevedot, varmaan enemmänkin. Varmaan keikkailu voisi kuvitella. En tiedä, Miralla on kyllä ollut aika isoja keikkoja. Ainakin uutena vuotena oli vetämässä tosiaan. No joo, mutta molemmilta löytyy niinku nää ja sitten levyt on tullut. Molemmat on ollut niinku tosi kovia projekteja, mutta sitten Lukella on ollut se ehkä vähän tietty mysteerisyys siinä ainakin alkuvuodesta. Oliko se alkuvuodesta, kun tuli se joku TikTok-meininki? Joo, Getto Love. Joo, se oli niinku hullu. Se oli tosi siisti juttu. Jep. Et sit paljastui tommonen, sit siitä lähti itse asiassa idea vissiinkin tehdä tommonen suomenkielinen levy. Ja sit kaikki fiitit, mitä Miralla ei oo, niin kuin sanoit, toisaalta ei välttämättä tarvii, mutta mun mielestä se kyllä vaikuttaa tähän, että täällä on ollut vaan semmonen ihan joka paikassa ollut ja tehnyt vielä niinku hyvin sen. Ja sitten on kirjoittanut ulkomaalaisille artisteille ja vienyt niin kuin ehkä suomalaista musiikkia eteenpäin. Ja tuonut sitä maailmalle myös. Mun mielestä tää äijä on semmonen niinku potentiaalisin ehkä suomalaisista, ketä vois lyödä oikeesti läpi silleen tosi isosti. Ja siis onhan se lyönyt jo isosti läpi. Suomen mittakaavassa. Suomen, mutta sillä maailman mittakaavassa Jep. jopa. Mun mielestä siinä on ihan potentiaalia siihenkin. Jep. Et mä sanon kyllä, että AKL voittaa ja AKL on myös mun suosikki näistä henkilökohta. Tässä on vähän myös ehkä sellainen pieni räppibias. On. Mut AKL. Mutta on meidän mielipiteet. Seuraava kategoria. Vuoden levy. Ehdokkaat ovat. Sano. Average Kid Luke, you know. Ege Sulu, Mamman poika. Kuumaa, Pisara meressä. Mirella, kumpa olisin kertonut. Pehmo Aino, Soittorasia. Ja Turisti, Roadman. No meikä vanhana työmiehenä. Missä on Nike Tech? Ja Anna mulle hetki. Aloitetaan turistista. Hullu. Siis hullu haippi ollut tänä vuonna. eikö se ollut niinku Tehnyt hulluja numeroita. niin, ollut yli Suomen kuunnellut artisti? Sairas vuosi. Omaan korvaan vähän ehkä vanha turre hittaa enemmän, mutta tuollakin oli siis kovia nostoja. Keikat on ollut hulluja, musavideot on ollut hyviä ja kaikki niinku haippi on ollut aika hullu. Niin. Ja mietin noi sinkut. Light Skin Boy. Niin. 1-2. Näitä menee. Kiireinen nainen. Turre on vahvoilla tässä kyllä. Niin. Ja sitten jos mietitään AKL myös vitu hyvin. Niin. Niin totta se on. Niin. Tää äijä on kyllä ollut joka paikassa. Jore ja Zetapoppa. Dead Presidents. Okei, siinä on kyllä voittaja sen takia. Mä sanon kyllä, että ei välttämättä. Mä haluaisin, että turisti voittaa. Joo, sama. Mä haluaisin. Mä luulen, että tässä katsotaan numeroita ehkä. Niin, Toisaalta, mutta turisti mitä pitäisi helvettiä. voittaa. Niin, totta. Joo, niinpä. Niin. Mitä mä selitän? Mä oletan vaan jotenkin, että Kuuma olisi se niinku ehkä tässä voittaja, Niin, siis mikä valitaan. Mä veikkaan, että Kuumaa valitaan tässä. Mäkin veikkaan Kuumaa Kuumaa valitaan. tai Mirella valitaan. Oma suosikki, niin on jo AKL-suosikki, ja sitten Ege Sulu oli tosi hyvä kans, vaikka mä en tykkää positiivisesta musiikista hirveästi, mutta Ege kyllä niinku toi vähän iloa munkin elämään. Ja sen keikat on hullut. Niin jo, ja sairaat. Ihan sairaat. Ne on ihan super hauskoja. Siellä rupee tanssi alkaa vipattamaan konsanaan. Sanois muuta. Äläpä. Muuta viserä. Mites Pehmo Aino, Soittorasia? Siis helvetin hyvä levy.
Se on semmoista, mistä mä tykkään. Mennään tunteisiin, mennään syvälle. Mut sekin riittääkö se? Onko siinä tarpeeksi semmoista niinku meininkiä, vaikkei siinä niinku sille tarkoitus olekaan olla? Mä luulen, että Siis kokonaisuutena se on kyllä siis... siihen tarkoitukseen, mihin se on tehty, niin. Siihen se on aivan niinku Siis täydellinen. kokonaisuutena se on kyllä paras noista. Nyt kun sitä miettii, jos mietit niinku levykokonaisuutta, jos sä et mieti yksittäisiä kappaleita sieltä, koska tuossa turistissakin mä luettelin niitä sinkkuja. Pitää miettiä se levy sillä niinku levynä. Ootas, katsotaan millä levyyhtiöllä Mirella on. Eli mä veikkaan, että Mirella voittaa. Tää on Mirella. Niin. Mä sanon kumminkin AKL. Sitten Kerro seuraavana vuoden rap. Sitä joutsika jouta. Yo man, Chicago. Lyrical, spiritual, miracle. Shit. Samalla tavalla saatana kamala iltapalalla lavalla palava kanava. Ehdokkaat ovat AKL, DJ Ibusal, DJ Gridlock, Eget Zulu, Etta, Turisti. Riippuu taas aika paljon, että millä perusteella tää sitten niin kuin valitaan. Koska omasta mielestä niin kuin se, jos mennään niihin rapin juuriin. Ank. Mennään rapin juuriin, niin sitten ehkä jopa Gridlock voisi olla tässä aika vahvoilla. Mutta mä luulen, että me ei mennä ihan sinne. Niin mun voittaja tulee olemaan... Tän vie Turisti. Tän vie Turisti. Mun mielestä. Mä sanoisin, että mulla on Eget Zulu ja Turistin välillä. Miksi Ege? Koska silloin on ollut hullu vuosi. Se on tehnyt paljon niin kuin, se on tehnyt tosi erilaista musiikkia, mitä Suomessa ei ole tehty. Mutta sä sanoit Turisti. Mä sanon Turisti kyllä. Mä sanon Eget Zulu ihan vaan sen takia, että tässä tulee kaksintaistelusta. Joo. Mut DJ Ibusalilla oli kans, mä tykkäsin sen levystä, niinku shoutoutit sinne. Shoutoutit. Joo, mä luulen, se on kyllä Turisti, joo. Ei tässä. Mäkin luulen, että se on Turisti, mutta mä sanon Ege ihan vaan, että ollaan eri mieltä. Let's go. Seuraava kategoria. Vuoden biisi. Biisi. Vuoden biisi. Ehdokkaat ovat Benjamin ja BM paremmin kuin kukaan muu. Ege Zulu, BM Tunnista tuntiin, Mirella Timanttei, Olga Stadi, Pehmoino Maasta taivaaseen, Robin ja Tupe Häitä pidelli. Tää on kyllä aika helppo. Tää on kyllä timantteja ihan 100 miljoonaa prossaa varmasti. Tää on Timanttei tai Tunnista tuntiin. Mieti monta kertaa sä oot kuullut sen, vaikka sä et ole halunnut kuulla sitä. Ei sillä, että sä et olisi halunnut kuulla sitä, mutta Niin, ihan mihin sä meet vaan, niin sä kuulet sen biisin jossain. Ja ei sillä, että se olisi joku kriteeri tähän, että sitä vaan paukutetaan menemään, mutta toisaalta on sillekin syy, että sitä soitetaan. Mä sanoisin, että se on Tunnista tuntiin tai Timanttei. Niin, se olisi kyllä siistiä, mutta mä luulen, että mä en ole sanonut vielä Mirellaa mihinkään näistä kategorioista. Niin tähän mä kyllä sanon sen, että tän se mun mielestä, jos se yhden palkinnon voittaisi, niin tää olisi se eniten, koska tosta biisistä aika lailla, en tiedä kaikki lähti, mutta niinku, siitä se niinku pongahti Siis tosi isosti. Siis ton Benjaminin ja BMin biisin mä kuuntelin niin kahdesti ja se ei... Se oli vähän semmonen miss ehkä. Se oli vähän semmonen huti. Tosi sellainen tylsä. Se ei herättänyt niinku mitään tunteita mihinkään suuntaan. Se oli just varmaan semmonen, että tästä teille biisi. Niin. Tästä teille 15 Niin. äänittäkää nää ja katsotaan niistä joku. Ehkä. Voidaan olla tosi väärässä tietenkin, mutta joo, mulle vähän sama fiilis ton kanssa. Tunnista tuntiin. Se kyllä niinku, se toimii. Se on bangeri. Siinä on hyvä yhdistelmä mun mielestä. Jep. Sitten Mirella Timanttei, ei tarvitse sanoa mitään. Olga Stadi. Se on mun oma suosikki kyllä tosta. Se on bangeri. 2 blondia, voiko mennä väärin? Voiko missaa? Niin. Mä uskon, että missään vuoden biisissä. Sitten Pehmo Aino, Maasta taivaaseen. Tosi Ihana herkkä. kappale. Ihana Mutta kappale. no, onko sekin liian, mä en tiedä. Mut sit kun siellä Onko se liian hidas tähän? Mirellan Timanttei, niin
Niin, se on vaikea kyllä kisailla sitä vastaan. Ja häitä pidelle. Häitä pidelle. Shoutout Tupe. Shoutout Tupe. Ja Tupel kanssa ihan hullu vuosi. Mä en tiedä, miksi se ei ole vuoden tulokkaus. eikö silloin ollut 2023kin ihan... No joo, en tiedä kyllä. Mut rehellisesti levy 2024. Tosi omituista. Emma Gala Lacking. Big time. Läkkää. Se on ihan hauska kipale. Ehkä vähän semmonen tylsä. Vähän niinku tossa Benjaminin ja Beemin biisissä. Niin. Ei silleen oikein iske Jep. nyrkillä naamaa. Ei. Mut kyllä se on siis Mirellan timantteja. Se on vuoden biisi. Pakko olla. Ei vaan voi olla. Tai sitten ne heittää kierpalloa ja sopee aina. Mä sanon timantteja. Mäkin sanon timantteja. Joo. Viimeisenä. Viimeisenä. Scatman. Vuoden artisti. Let's go. Ja Ehdokkaat. Ehdokkaat ovat. Ehdokkaat ovat. Average Kid Luke. Egetsulu. Etta. Mirella. Pehmo Aino. Ja turisti. Siis musta tuntuu, tää nyt saattaa olla minä vaan, mut että on jäänyt vähän ehkä silleen varjoa, vaikka ihmiset kuuntelee sitä ihan super paljon, mutta ihmiset ei niinku puhu etasta. Se on tosi omituinen mun mielestä. Sitten meillä on Ege. Jos olisi vaan just niinku keikkojen perusteella, niin Ege olisi kyllä ykkösenä tuolla. Helposti. Jep. Sitten meillä on Mirella. Se voisi olla, mutta mun mielestä ei kumminkaan. Vittu hyvä analyysi. Sitten on... Jätät se siihen. En oo syönyt keksiä. En Mirella siis, kun ei oo siis... Ei oo niitä kaikkia kriteerejä mun mielestä. Niin. Jäätävä hitti, jäätävät lukemat, levy löytyy. Mut sit just mun mielestä fiittejä pitäisi vähän ehkä olla. Et sä voi perustaa menestystä johonkin siihen, että onko sulla fiittejä. Niin, no en mä tiedä. Mun mielestä tosi omituinen. Kyllä mä voin. Mä voin tehdä mitä mä haluun, bro. Niin voi, mutta mikä vitun logiikka siinä on? En mä tiedä. No siinä on se, että muut on niinku tehnyt myös yhteistyötä. Frank Ocean. Silloin joku 3 ihmistä fiittaamassa sen biiseissä, mutta se ei fiittaa muiden biiseissä. Paitsi jossain ihan ikivanhoissa Odd Future. Niin, mut Mirella ei ole ihan Frank Ocean ehkä. Ei, mutta siis jos toi on se sun kriteeri, että onko sulla fiittejä. Niin sit sulla pitää olla semmonen ihan älytön levy, niin kuin Frankilla oli joskus vuosituhansia sitten. Milloin se tekeekö se enää musaa? Tekee, sillä on vittu ihan just tulos levy. Sure buddy. Mut siis Mirellahan siis, sillä tuli levy, jos oli Lauri Half-fiitti. Niin, siellä oli 1 fiitti. Ja se teki silti tällaisia numeroita. Niin. Mikä on mun mielestä paljon... Niin, ehkä siinä on, se on paljon enemmän isompi argumentti. saavutus. Niin, siinä on argumentti ehkä sille. Että se on tehnyt parempaa musiikkia, koska se ei ole tarvinnut muita ihmisiä boostaamaan sitä musiikkia. Mutta onko sen sun... takia mun mielestä toi sun fiitti juttu on Se on ihan hyvä pointti. Saa mut miettimään vähän tätä toisaalta. Mutta onko se sun mielestä sitten vuoden artisti? Mä uskon, että se voi olla Emma Gaalan mielestä vuoden artisti. Koska mä sanoisin tässäkin, mä sanon, että tämänkin vie turisti. Kokonaisvaltainen vuosi. Mä uskon, että Mirella voittaa tän, mutta mä haluan sanoa Average Kid Luke. Mutta mä en tiedä, voiko se voittaa vuoden tulokkaa ja vuoden artisti. Jos on molemmilla ehdoilla, niin totta kai. Niin, totta. Se olisi kyllä tosi omituista. Vähän Mirella voittaa myös molemmat. Niin. Missä kaikki vanhat artistit on? Jep. Eikö ne ole tehnyt mitään viime vuonna? Karri Koira teki. Miksi se ole täällä? Mä sanon Mirella. Koska tää on kuitenkin Emma Gaala. Mä toivon ehkä tässä turistia. Siis munkin mielestä vois voittaa. Mutta sä sanot, että Mirella. Mut mä uskon, että Mirella voittaa, koska tää on Emma Gaala. Mutta AKL on mun mielestä kans vahvoilla tässä. Jep, ja Egetsulu. Etta ja Pehmo Aino. Siis nämä kaikki on tosi vahvoilla. Kaikki on kyllä vahvoilla. Kaikki mun mielestä vois ansaita tän. En mä tiedä. Mä nyt sanon turisti ja sanot Mirella. Ja kiito. Me laitetaan ne lukkoon. Joo. Kiito. Ja kiito, jos katsoit tänne asti. Kommentoi sun arvaukset alle. Sano, miksi meidän arvaukset on väärin. Mä oon hummalas.